Tämmöstä. On taas joku päässyt taiteilemaan. Huhhuh. Pitihän se vähän käydä kävelemässä kaupassa. Päästiin seuraavalle bonustasolle, niin piti käydä tuhlaamassa 21 euroa, vai mitä nää nyt makso. Siitä vähän sämpylää. Kalliita sämpylöitä. Hiiva oli loppu, niin piti lähteä hakemaan hiivaa. Saadaan joku päivä tehtyä lisää sämpylää. Sitten vähän puuromaitoa. Arkimaitojuoma on paras. Porvarijuustoa. Emmentaali, tää on paras juusto tämä. Porvarijuusto. Sitten oli paprillit aika halpoja, mitä nää oli, euro 50 senttiä. Suunnilleen nääkin taisi olla euron. Me otettiin vähän paprillia. Ai ai, painovoimakin iskee kimppuun. Kolme paprillia ja sit vähän salaattia leivän väliin. Tulee hyvä sämpylä, kun heittää tällaista sekaa väliin vielä. Näitä olisi pitänyt hakea enemmän, mutta kun ei niitä kerralla saanut kuin 4 pakettia, niin yksi on melkein jo syöty. Joo, tällaiset herkut sunnuntaihin, ei tässä taas muuta. Näihin kuviin ja hyvää alkavaa viikkoa kaikille.